katsoa tämmöstä puuhastelua. Puuhastelua, kun ei onnistu. Voisitko ruveta keksiä jotakin muita kuin tuommoisia, niin että miksi ei? Ihan kiinni. Mihin pääsit? Mä nyt oikeastaan... Hieman kiinni. Joutuuko vain jo välituen tekemään? Joo. No niin, ennen kuin mä tuhuan kaiken, kuvataan, että meillä oli toimivat systeemit. Elikkä, tämä tulee tosiaan tänne, ja se tulee tänne väliin, näin. Ja nythän se ottaa tuohon puskuriin kiinni, niin mä en pysty laittamaan sitä paikalle vielä tuonne. Niin nyt mä teen semmosen jutun, että mä rälläköittelen se, ja sitten mä näytän, että mitä tapahtuu seuraavana. Tää menee vähän vinoon, jos toinen puoli kääntyy huonosti. Car Vertical Haut -20 koodilla Motorsport, tai sitten jos käyttää meidän lisätiedossa olevaa linkkiä, niin se myös aktivoi sen 20 pinnan alennuksen. Ja jos te käytätte sitä, niin se jeesaa myös meitäkin. Seuraavana mulla olisi täällä kuule Mercedes-Benz GLC, Suomessa oleva auto, kolaroitu Suomessa, mennyt läjäähän. Tästäkin löytyi hyvin historia tuolta, eli näkee, että aika pahasti on kolaroitu auto. Tällä hetkellä auto on takaisin liikenteeseen ja korjattuna, niin kannattaa oikeasti kun olette ostamaan sitä autoa, niin tarkistaa se auton historia. Nimittäin sitä ei voi ikinä tietää sillä lailla päällepäin, että miten se on korjattu se auto. Tai senhän näkee, jos se on hyvin korjattu, niin päällepäin se näyttää hyvältä. Mutta sitä välttämättä siellä voi olla piileviä vikoja, siellä voi olla jotakin sähköjuttuja, siellä voi olla ohitettuja airbagia ynnä muuta. Niin kannattaa olla tosi tarkkana, kun ostamassa uutta autoa, että sillä ei ole mitään tuommoista historiaa. Tietenkin, jos se on kolaroitu ja siitä saa hyvän alennuksen, niin sittenhän se ei haittaa mitään, mutta myynnissä varmasti sitten vaikuttaa. Noin. Ja nyt se menee sinne. Mä haluan sen vielä alemmaksi, niin nyt mä kahtoo sen, että tää auto on suurin piirtein suorassa. Ja mä leikkaan sieltä alhaalta nyt seuraavan viivan. Kato, mulla on nätti täältä piirtää täältä estestä. Sehän pitäisi melkein oikeasti saada kohtuu suoraan. Tehdäänpä sinne muutama tussiviiva, sitten otetaan puskuri pois ja katsotaan, että miten se sinne menee. Nyt on leikattu tilaa. Ja ai että. Nyt meidän pitää laittaa tuonne alas jotakin. Onko korko hyvä? Aika hyvä. Ei näy sitä roppua alapuolella, tai niinku tuosta rööristä. No niin. Pannaanpa sinne jotakin alle. Sehän on siellä. Sitten me otetaan tästä tämmönen. Katsotaan, jos tämä laittaisi tänne. Näin. Eikö se olisi aika hyvä siellä? Häh? Miten nuo lähöt tuohon sitten? Paniolla. Niin, joo. Paniolla me ainakin saadaan sitten siitä niinkö pysyy matalana se. Konepellin laitahan tulee olemaan, että kuinka korkealle se nousee, että siinä voi äkkiä käydä sillä, että se ei ole hyvä. Mutta kun mä en vihti laskea tätä syydäriä liian paljon, koska siinä vaiheessa kun me otetaan puskuri pois, niin meillä on tää niin matalalla sitten, että mä pelottaa, että se osuu pian johonkin tuo, kun ajetaan vaikka pussin kyytiin, niin siinä tulee sitten semmoinen ongelma äkkiä. Niin me pystyttäisiin laskemaan sitä, mutta mä en halua sitä laskea tuo enempää kyllä. Se on kyllä jo valmiiksi. Tuossakin korolla jo aika matalalla. Se on todella matalalla, niin sillä mä mietin, että se voisi olla tuohon ne paniot. Panio lähtö sitten, ja kun se olisi kuitenkin mukava saada periaatteessa tuohon. Onhan siinä semmoinen mahdollisuus, että me siirretään tätä pikkusen tänne päin ja lasketaan tähän näin. Mutta nyt semmoinen, mikä meidän pitää seuraavana katsoa. Meillä on tässä moottorin öljynjäähyti. Mehän halutaan tämä tänne. Mutta mä haluaisin tuohon väliin nyt flektin. Mä haisen mun flektin tuolta. Mulla on semmonen superhyper tehokas flekti, niin se toimii samalla sitten sillä lailla, että se imee tuo syylärin läpi ja sitten se puhaltaa takana tuota öljyn laukutinta. Tämä on se kuuluisas flekti, mikä me ostettiin Irlannissa, kun meillä meni rikki. Tässä on meidän spallin tehokkain. Tuo on taitaa olla molemmat semmoiset reilu 3000 kuutiota. Mutta jos me laitetaan tää, niin mulla olisi ajatuksena semmonen, että meidän ei tarvitse tehdä mitään tuulitunnelia. Eli tää tulisi näin. Hups. Niin tää olisi kato justiin tään kokoon. Niin me saatais tällä sitten, niin meidän ei tehdä ollenkaan tunnelia. Tää mahtuu tähän väliin justiin ja sitten se menee tuolta ylä-alaosasta justiin. Niin tää on oikein kokoinen tähän. Pystyttäisikö me laittaa se paikalle siihen? Mene. Niin kato, se ei painanut maasta läpi.
Niin mä kas. Idioottiko on, niin idiootti on. No itse asiassa sehän pysyy siinä aika nätisti. Ei se pysynyt siinä nätisti. Varmaan mukava katsoa tämmöistä puuhastelua. Puuhastelua, kun ei onnistu. Seisoppa siellä ja pidäpä pystyssä sitä, niin mä olen tämmösen nipustus sitten sinnekin. Mä voisin kyllä ottaa vaikka napsun lyhyemmän nippu sitten. Melekostaa puuhastelua. Tää on aika paljonkin pienempi tää nippus. Sulla näkyy varmaan vähän muovia siinä. Lähtisin näin äkkiseltään veikkaan. No niin! Nyt! Noin. Mihin me tipautettiin se yksikenä? Menikö se silloin maahan asti? Ei se on täällä. Nyt kaatuu syydäri. Se voisi olla vaikka siinä. Sitten. Mites tämä? Sehän mahtuu sinne. Meneekö se liian matalalle, jos me laitetaan... Ota huomioon meidän vesilinjat, mitkä ei ole vielä kiinni. Niiden on määrä tulla kans siitä kohdasta. No. Tuolla puolella on turboahdin. Niin mitä jos? Siellä on myös se vesipumppu. No mitä jos? Mistä Turboilmaa. turboilmaa. Voisitko ruveta keksiä jotakin muita kuin tuommoisia, että miksi ei? Mä rupia keksiä vastauksia. Solutioneja haetaan nyt. Pitäisiköhän tämä laittaa oikeesti? Meillähän on vanhassa autossa tää tehostajalauhute, niin se on ollut niin täällä laijassa näin. Pitäisiköhän tämä? Jos joku miettii, että sehän voisi laittaa tuonne etupuolelle näin tänne hienosti. Mutta kun me ei haluta tälle yhtään tuolta, että tulisi lämmintä ilmaa. Se pitää olla kaikista viileä. Se pitää olla tuolla. Mutta jos nyt ajatellaan näin. Mitäs tämä olisi tässä? Ihan kiva ajatus. Tämähän voisi olla vaikka täällä. Jos tämä olisi täällä. Ja jos me nyt muokattaisiin kuitenkin sitten tämä tähän näin. Mitä sanot? Mikä meillä oli tässä esteen? Vesipumppu. Niin, mutta ei se mene alasasti. Mikä? Tänne jää paljon väliä. Pystyy tuolta nostaa. Jos meillä tulee vesipumppu eri paikka, tullaan letkulla se taemmas. Hei, nyt pitää ottaa muuten toinen asia huomioon tässä. Se voi olla, että me joudutaan tekemäänkin paisuntasäiliötä. Hoksasin justiin semmoisen, että tämähän on meidän korkein paikka, niin tuohan on ilmaa täynnä. Pitääköhän meidän kuule sittenkin tehdä tälle paisuntasäiliö, ja se paisuntasäiliö pitää olla jossakin täällä. Näin. Eikö ollut aika viisaasti ajateltu nyt yhtäkkiä näin ajateltuna? Koska tuollahan on nyt, niin tämähän on korkein paikka. Toinen peili. Nyt tulee laadukasta kontenttia. Häh? Nyt tulee laadukasta kontenttia. Ville on ammattikuvaaja. Mitä tällä? Katellaanko mitään? On. No niin, onko Viljami mulle tässä kaveri? No niin. Pitääkö laittaa työvarus? Pitää. Elikkä minä ja sinä hoidetaan nyt tämä homma. Ville ottaa polttoaineputkijärjestelmää. Nyt pitää vasta autoille. Joo, ei se mitään. No niin. Ottaapa Viljami irti tuo syyläristä. Mä teen vielä yhden mittauksen, niin Viljami saa tähän tehdä sitten sen raudan väliin. 700... 708. Niin, onko semmoista valamettia olemassa? Ei, joo, 705. 705. Pitää aina katsoa, se on kato muistisääntö. Tulee näppi lyhyt, jos 705. Ai haluatko sä nähdä, että mitä me ollaan tehty? Oho, sori. Vähän niin. Kiinnikkeet on valmiit.
Se passaa tänne paikalle, mä voin näyttää. Täällä on tämmöset kumitalla. Mä voin käyttää sinne päällä. Se tulee tuohon noin. Niin meillä tulee nyt seuraavana, niin laitetaan tähän. Se tulee itse asiassa tätä melko vasten. Se on vaan niinku periaatteessa lisää öljytilavuutta meillä tuo tämä näin. Niin, se tulee. Tänne hitsataan näin kiinni. Tuohon noin. Niin tämä tulee tähän tällä kiinni. Niin sen tekeminen on seuraavana. Mutta tää saatiin muuten tehty. Niin. Me joudutaan tehdä tää sillä vähän palaa pelinä, että se tulee hyväksi. No niin, tutkitaan miten me tää laitetaan. Sehän on säätövaroja. Niin se on aika hyvin säätövaroja. Niin se tuli nyt Näin. Ihan teille kiinni. Mihin päin? Mä nyt oikein taikut. Pidä vaan kiinni. Onko se voi? Pidä kiinni. Melko väkkyrä oot Pidä väsään. kunnolla kiinni. Ja kunnolla. Pidä sillä lailla niin, että Siis mä pystyn miten kääntämään. sä haluat? Noin pidä kiinni, niin Joo. mä pystyn kääntämään. Joo. Nyt mä ymmärsin. Että pii kiinni niinkö miehet. Niin. Heti pitää vie. Noin. On väkkyrää puhuttu. Tää on vähän... Kaikki sentit on otettava pois. Tää on vähän muidenkin kutteja. Miten se noin niinkö muut? Ihan hyvin. Mistä kohta lyön poikki? Mä tiedän Jokke sulle seuraava videoaihe. No. Ainio voi kertoa puolesta tuntia sen Saimaan matkasta. Meillä on Teijon kanssa lakisääteet niin ihan just. Taas! Tehän justiin kävitte kahvilla. Meillä on vähän tihiämpää. Onko saako se niinku palkkatasosta riippuen, niin se aina menee, että miten Vähän neuvotellaan. omaa mavummi. Täällähän on se enempi jotenkin tila. Täällä olisi vähän enempi tilaa. Mutta vähemmän mahdollisuuksia. Mitenkä niinkä? Turpo. Ahin tulee siihen, niin se menee niin Ei tiuhaksi saa enää nelituumainen. laita sinne. Turbulenssi. Turbulenssi. Tuohon. Voiko se olla täällä etu? Haluaisin, eikö tämä pitää olla niinku ekaan. Kaikki pitää olla tämän takaa. Niin no tietenkin joo. Onko se ihan siis joo, justi joo. Se oli se öljynlauhut. Niin. Joo. Mikä tuo pikku tuoli johon Oh, ja sitten. Siihen vaan. Me pystytään flektiä siirtämään tuonne. Ei tarvitse siirtää. Ei kai sitä. Niin pari senttiä voi olla. Niin mä sillä vaan mietin, että jos me laitetaan pari senttiä ja tähän nyt tulee se rauta, niin siitähän me sitten tehdään ne. Siihen ei voi tulla. Tästä lähtee letku. Niin se tulee se, että menee liikaa ahtaaksi tuo väli. Voiko se viedä johonkin ihan muualle? No, voisiko se olla täällä? Pois. Tuosta sä saat siinä kannukki. Eikö se siinä olisi vähiten huono paikka? Sitä on se leppo lähtää ja kaikki rakentaa. Teisittekö flektihajua ja se pitää irrottaa? Mitä? Joo, ilman muuta. Me mennään ilman flektiä sitten. Tämän kanssa me kyllä me pystytään ajamaan, vaikka tuo flekti menee rikki. Joo, mutta ihan hyvin tää nyt kyllä niin alkoi tulemaan tähän, niin että tää saatiin tähän kiinni ja tää on hyvin. Tuonne tehdään alas vielä semmoset, että se ei... Niin kato, nyt mä tiedän miksi se vänkää. Sen tää kato pitää täältä leikata. No, suunnitellaanko me tämä sitten tähän? No siinähän se teidän homma se. Mihin sä nyt halusit sen syyllärin tuen? Näihin putkiin tänne alas. Eli ei laita sitä siihen ylös. Ei laita. Niin. Sekö siinä on syynä, että se näkyy? No joo. Ja sitten me ei tarvitse tehdä niin pitkiä. Tästä mä voin tuoda joku ohkaset tästä näin. Sun siihen tulee sä se holokin hitsaat, niin tulee tuplapaino. Tussieläkin pois tuosta. No tuota. Minkälaisella putkilla tehdään? Hitsaatko sä sinne tommoset tötteret, mitkä tuossa päälläkin vai mitkä tuossa niin, Siihen voi laittaa vaikka tämmöistä. Katsotaanpa, että minkälaisia meillä on tuolla näitä. Aika Tuo laitetaan niinku tuonne. tuonne. Sulla on alla, oli vähän täriset niistä. Ei. Tuo sitten, että se kirjoitetaan tuohon pohjaan. Mä oon hitsannut sen. Sitten sieltä pultilla. Se pultetaan tuosta nyt Joo. kiinni.
Ja tästä vaan leikkaa tuon oikean Joo, mittareksi. kyllä. Eikö se ole viimeiseen päälle? Joo. Sitten tuohon vedät poikitteesta. Jos taipuu sitten. Niin. Pitää ottaa tussia lyhentää. Tää pitää varmaan tehdä sillä vähän kokkeena. Sen pitää tehdä se niin. Joutuuko vain jo välituen tekemään? Joo. Pistäkää Jokke tuolla tussilla merkkiä. Mihin? No niin, Teijo. Ei tuommoiseen voi keskikohtaan laittaa. Keskelle reikä. Se ei ole symmetria. Häh? Se ei ole symmetria. Ei sen tarvii olla symmetri. No niin. Ei niin, ei sitä sano Jokke näin merkata. Ei sitä noin voi ottaa. Tässä on se mittana. Tuolla pöydällä on. Pystypäin merkkaat sen keskikohan ja sitten vaan silmällä katsot se sivuttaa. Pitää vaan katsoa, että se ei osu siihen isoon reikään. Ei se. Mikä? Oli kimutteri tuonne kovehtaan. Niin pystypäin vaan keskiin. Niin, Luisella tähän vielä mitään muuta. No sehän 10,2, niin se on 5,1. Katsotaan, että saako tää niinku tää pituus olla. Mihin? Joo, Se on aika hyvä. katsotaanko näin kipäin. Mä näin vasta. Jos 8,5. 4,25. Sehän on siinä aika vähän. Se on aika hyvä. Se on silmän Joo. Onko tarkka sillä? Porakone. Toisella puolella ei vaan ihan. Joo, siinä käytettiin linjaria. Meni vähän kesken. Kameran toisella puolella rupesi luistaa, niin sen takia meille tulee videolopetus nytte. Siellä on kiinnikkeet rupeaa tulee näytetään sen verran. Tämmönen tulee näin, eli meillä tulee tämä. Tuossa näkyy kiinnike, se lähtee siitä alapäähän, se tulee tänne näin kiinni. Ja se tukee sitten tuo alapään tuolta. Sitten tässäkin on tämmönen kume. On viimeisen päälle siisti. Ville on tehdä tuolla polttoaineputkia. Ne on hyvällä mallilla. Vai onko ne hyvällä mallilla? Toinenhan oli jo valmis. Toinen on valmis ja toinen on tulos. Katsotaan, tuleeko samanlaista. Nätti ammattilainen tekee, ne ei tarvitse miettiä. Mutta joo, semmoista siinä tulee, eli nyt etenee paljon. Se on aina kun tulee osia, niin se etenee. Teijo on tehnyt nyt semmosia justi, että se on laittanut niitä helmoja kiinni, niin helmokko saadaan nyt hyvin kiinni, etulukasuojat saadaan kiinni, niin saadaan laittaa takasuojat kiinni, sitten päästään ruveta rakentamaan tuonne perään, että saadaan kaikki takaosaat jutut kiinni. Mutta jos video loppuu tähän, niin seuraavaan kertaan. Hei hei!